Mä en yhdisty täältä nyt mihinkään. Siinä on jotain puhuttu. Tässä on se iso pallo. Pallo tulemaan. Onks tossa niinku... Tosta tommonen pyörähtänyt iso pallo. Tossa ja tuolla. Pallo ja onks niinku siihen tulis joku... Ei katso. Katso just tän näköinen ton. Eikö tässä äsken ollut semmonen iso pallo? Kato, se tulee just siihen, mihin mä sanoin. Ja tässä kato, kun se pyörittää kohta, niin tästä näkyy toinen iso pallo tässä. Mm-hmm. Tossa. Mikä implikoi? Tokihan se ei tarkoita siihen, että oikeesti tästä tehtävässä olisi tulossa mitään. Saanko tämän yhdistetty tuohon? Menee sinne päin, mutta ei se mene sinne. Ja paitsi meillä on täällä yksi... Jan. ...konkluusioni, niin eikö sitten tota... Jokaan vaihtamassa ne... Tuossa ei ole mitään tekemistä tuolla. Thanks to Wild, my analysis table has been completely destroyed. Tässä vatsa on muuta. Se on siellä, missä sun pääsi. Ja kyllä mentiin sinne Scotland Yardiin jostain syystä. Mä luulen, että meidän viime vihje oli käydä katsoa Scotland Yardissa jotain. En muista. Pitäis katsoa meidän edellinen vihje. No ei sitä kukaan katso, mutta... Wild, please try to remember. Yeah, the slightest detail, etc. Well, apart from the smell of those bandits who kidnapped me, nothing special. And this Jeremiah was spending his time complaining about working for the fart. I think he means the dog. Yeah, whatever. Jeremiah said that they should all wait until the fart was released. Makes no sense, right? When it was the talk. Joku fart sieltä tuli. Mä luulen, että se puhuu kyllä totta, mutta... Mutta totta, kun nyt on vähän... hukassa. Päällä se, joka pyöritti sitä bordellia. Tähän. Kolmas kuitenkin. Tää ei yhdisty täältä. Siinä ei tule uutta palloa kuitenkaan. Mä luulen, että mä en sais silleen. Täällä on vielä jotakin. What the clues in the case. Tosin sehän ei tarvitse, että ne olisi... Olisi tota välttämättä ne... Kaikki hyvin löytyy. Tonne. Tällä puolella ei saa... Kuka se Jeremiah nyt taas oli? Joku
joku, jonka se Orsoni tappoi siellä. Sä, no, että se oli joku, jonka Orsoni tappoi. Oliko se se, joka ne... Toi ne pommit. En muista, mitä tässä on tapahtunut. Mitä jos sä pistät siihen murker? Ja sit coincidenceen. On purpose. Ja sit helppiin. Toi ambush. Ja tonne attemptiin. Ja saat sä tohon... Sinne tulee uusi. Sitten me varmaan ollaan... Mä sanon, että tää tyyppi olisi. Wildi olisi. En mukaan mielestä. Sanoit, että se on se pimp, joka siinä nyt se on se... Mä en osaa noista kahdesta musta sanoa, mutta se voi olla, että se on se. Pitäis keksit takaisin ne. Right. Tuohon a lie, niin siihen a truth. Ja moneyin varmaan. Tämä sanoisin. Se toinen oli liian selkeä. Että jos mä olisin halunnut tappaa sut, Sherlock, niin mä olisin tehnyt sen jo. Sano sen suoraan. Sanoisin kyllä tosta aan. No joo, just semmoset, noin tulee hirveen himo. Mennään alla. Toi munkin mielestä... Percy Fleming, you are charged with conspiracy to murder. What? You used Jeremiah Thorne in your little game because you didn't want your hands dirtied. You're lying. Jeremiah spoke to me before he died of how you ordered him to throw the bomb and, after its failure, to abduct me. Nah, I don't know what you're talking about. Shut up. I think that it's perfectly clear. Attacking Mr. Sherlock Holmes is one of the quickest ways to be hanged. Nah, you can't do that. I'm an innocent man. Constable? Are you? Take him back to the cells. Seitsemän samaa mieltä.